kun muistuu mieleheni nyt suloisen Savonmaa, sen kansa kaikki kärsinyt ja onnehensa tyytynyt, te armas kallis maa. Jos kielin voisi kertoa näkönsä vanhat puut ja meidän vaarat virkkoa ja meidän laaksot lausua sanella salmen suut, niin niistäpä useampi hyv ois todistamaan. Täs Savon joukko tappeli ja joka kynsi kylmeni edestä Suomen maan. Tämän me tiedämme, mutta paljon on vielä salattuakin tietoa. Katso se Nils ja Tahko opas videoilta. Täällä voitto pieni ollo. Traileri!